täällä mitään kalaa on. Tää ottaa vaan tää siima ylös vedestä näin yö. Sattuu kala tulee vahingossa, niin on ihan mahdoton perkaa yöllä. Joo, lähettiin tästä Bermudalta kello 2 ja nyt kello on, tulee 8. Mä oon tommonen 6 tuntia ajettu. Noin 40 mailia Bermudalta poistaa ja Bermudalla oltiin noin viikko. Nyt on sitten edessä Azoreille. Sinne on nyt iso ympyrä reittiin myöden, niin noin 1700 mailia ja se edessä pitkä matka.